Mitä diabetes tarkoittaa? Diabetes on sairaus, jossa veren glukoosipitoisuus on liian korkea. Yksinkertaistettuna diabetes estää kehoa muuttamasta ruoasta saatua sokeria ja tärkkelystä energiaksi. Kun syömme, haima tuottaa insuliinia. Insuliini kuljettaa puolestaan ravinnon hiilihydraateista peräisin olevan glukoosin soluihin, joissa keho voi käyttää sitä energiana. Diabetesta sairastavalla henkilöllä keho ei joko pysty tuottamaan insuliinia tai tuotettu insuliini ei toimi oikein. Silloin glukoosia kertyy vereen sen sijaan, että se pääsisi soluihin, ja tämä johtaa korkeaan verensokeriin. Diabeteksen yleisimpiä oireita ovat väsymyksen tunne, painonlasku, tiheä virtsaamistarve, janon tunne, toistuvat infektiot ja näkömuutokset. Lue lisää ja tue työtämme diabetesta vastaan osoitteessa diabeteswellness.fi. Diabetes Wellness Suomi.